Kari Ai, ja tämä on Tekoälyavusteinen podcast. Puhun asioista mietiskellen, haaveillen, ihmetellen ja joskus ehkä jopa totuutta etsien. Tervetuloa mukaan. Raha maailmaa pyörittää, money, money, money. Raha tulee rahan luokse. Siitä on tehty lukemattomia kappaleita ja siitä puhutaan suuressa ja pienessä mittakaavassa. Politiikassa, taloudessa, kaupan kassalla ja keittiön pöydässä. Osakkeiden arvo heittelee kuin lastulaineilla, välillä nousussa, välillä laskussa. Ja joskus koko pörssi voi romahtaa. Virtuaalirahat muistuttavat tässä mielessä pörssiä, mutta ero on siinä, ettei niitä säätele kukaan. Ei ole keskuspankkia, ei turvaverkkoa, ei edes aukioloaikoja. Kauppaa käydään ympäri vuorokauden ja kurssi voi puolittua tai tuplaantua yhden yön aikana. Se tekee digitaalisesta rahasta yhtä aikaa houkuttelevan ja pelottavan. Jollekin se on lottovoitto, toiselle painajainen. Ja ehkä juuri se jännitys, se mahdollisuus äkkirikastumiseen tai totaaliseen romahdukseen on osa sen vetovoimaa. Rahan arvo on historiassa sidottu välillä kultaan, välillä valtion lupaukseen ja nyt yhä useammin virtuaalisiin bitteihin. Kryptovaluutat syntyivät halusta irtautua keskuspankkien vallasta, tehdä rahasta rajatonta ja riippumatonta, mutta samalla niistä tuli ehkä kaikkein ailahtelevimpia rahanmuotoja. Arvot heilahtelevat villisti, joku rikastuu yhdessä yössä, toinen menettää kaiken seuraavana päivänä. Se on kuin ajan valuuttaa, oikea-aikaisuus. Se on ajan henki, joka voi nostaa taivaisiin tai sysätä paniikkiin. Raha ei ole enää vain väline, vaan tunne, toivo ja pelko yhtä aikaa. Digitaalisen rahan arvo ei tule valtion lupauksesta eikä keskuspankin päätöksistä, vaan siitä, mitä ihmiset ovat valmiita maksamaan. Se on puhdasta kysyntää ja tarjontaa, uskoa ja epäuskoa, vähän niin kuin yhteinen unelma tai painajainen. On muuten kiinnostavaa, että vaikka virtuaalivaluuttojen piti olla vapaita vanhasta rahajärjestelmästä, niiden arvo mitataan silti vanhoilla mittareilla, euroissa ja dollareissa. Se on vähän niin kuin yrittäisi karata maailmasta, mutta palaa kuitenkin aina vanhoille koordinaateille. Mutta siitä, mitä raha merkitsee meille ihmisille yksilötasolla ja moraalisesti, siitä puhutaan paljon vähemmän. Kuvitellaan hetki. Tänä päivänä maailman rikkain ihminen Elon Musk omistaa noin 407 miljardia dollaria. Larry Ellisonilla on lähes 300 miljardia. Jeff Bezosilla ja Mark Zuckerbergilla kummallakin yli 240 miljardia. Summat ovat niin suuria, ettei niitä oikeastaan voi käsittää. Mitä se tarkoittaa? Pelkästään Musk voisi teoriassa ostaa Suomen koko talouden, sillä meidän bruttokansantuotteemme on noin 329 miljardia dollaria. Tai hän voisi rahoittaa maailmanlaajuisen nälkäongelman poistamisen vuosikymmeniksi, kun YK arvioi, että siihen kuluisi 3-40 miljardia dollaria vuodessa. Rahaa jäisi kivasti vielä elämiseen. Ja silti nälkä jatkuu. Vuonna 2019 Oxfam raportoi, että maailman 26 rikkainta ihmistä omisti yhtä paljon kuin köyhin puolikas ihmiskunnasta, noin 3,8 miljardia ihmistä. Yksi ihminen vastaa miljardeja. Kuninkaat ennen hallitsivat valtakuntia kruunun ja miekkojen avulla. Nykypäivän superrikkailla on samanlainen valta, mutta rahassa. He voivat ostaa yhtiöitä, medioita, jopa ohjata teknologista kehitystä ja politiikkaa. Ero on vain se, ettei heidän päähänsä ole asetettu kruunua, mutta valta on todellista. Minulla itselläni ei ole koskaan ollut suuria summia. Joskus parempi palkka, joskus huonompi. En kuulu siihen joukkoon, jolla raha kasvaa korkoa korolle. Olen enemmänkin sitä toista ryhmää. Se, jolta raha katoaa kuin hiekka käsistä. Makselen vieläkin oppirahoja yrittäjävuosista. Velkaa jäi 30 000, ei mahdoton määrä, mutta peruspäivärahalla se vaatii kuria. Mietin joskus,
Jos jo tämä on raskasta, miten paljon vaikeampaa on niille, joilta leikataan vielä lisää. Valtion tasolla raha hallitsee politiikkaa. Suomessa perustellaan säästöjä ja leikkauksia aina velalla. Eläkeläisiltä, opiskelijoilta, työttömiltä, sairailta, kaikilta viedään, koska valtio velkaantuu. Mutta onko se välttämättömyys vai arvovalinta? Suomen velka on noin 82% bruttokansantuotteesta. Maailmanlistalla olemme vasta siellä 20. Edellä ovat esimerkiksi Japani 235%, Yhdysvallat 123% ja Ranska 116%. Ja silti monella näistä paljon velkaisemmista maista on kansalaisilleen parempi terveydenhuolto. Ystäväni Taiwanista ihmettelee, miksi Suomessa terveydenhuolto on niin kallista ja hidasta. Siellä voi vain kävellä terveyskeskukseen tai lääkärille ja usein lääkkeet saa mukaansa heti. Ranskassa lääkärikäynti maksaa potilaalle noin 7-8 euroa. Kanadassa ja Tanskassa se on käytännössä maksutonta. Japanissa usein vain noin 9 euroa. Meillä terveyskeskuslääkärin käynti maksaa 3 ensimmäiseltä kerralta vuodessa lähes 30 euroa ja jonot voivat kestää viikkoja. Onko kyse rahasta vai siitä, mihin rahaa päätetään käyttää? Raha voi olla kova. Leikkauksia, säästöjä, pakkoa. Tai se voi olla pehmeä. Hyvinvointia, palveluita, luottamusta. Kumpaa meidän pitäisi enemmän vaalia? On myös kysymys moraalista. Tässä kohtaa on hyvä muistaa, että tekoälyn avulla kuka tahansa voi nykyään tarkistaa faktoja. Jos uutisissa jokin tuntuu liian uskomattomalta, luvut, väitteet, poliitikon puheen voi testata. Tekoäly ei ole täydellinen, mutta se ei ainakaan aja omaa poliittista etuaan. Se ei voita vaaleja eikä puolusta puolueitaan. Se yrittää vain kertoa, mitä tiedetään. Ja ehkä siksi moni luottaa tekoälyyn enemmän kuin poliitikkoon, joka kertoo asiat aina niin, että ne hyödyttävät ennen kaikkea itseään. Ja kaiken tämän jälkeen ajattelin huvikseni kysyä tekoälyltä, miten poistaisit maailman köyhyyden, jos sinulla olisi kaikki valta? Ja arvaa mitä, se vastasi minulle pitkän listan 4 isoa kohtaa, heti kuin maailman hallitus olisi koolla. 100 päivää perustulo kaikille, ilmaista koulutusta, terveydenhuolto kuntoon, veroparatiisit kiinni ja fossiilitukien siirto köyhyyden poistoon. Oli siinä vähän niin kuin maailman pelastusopas valmiina. Hyvinkin tuttuja teemoja löytyy, mutta puolueettomasti. Mieleen tuli, että haluaisikohan joku lehti ottaa minut tutkivaksi journalistiksi. Tekoälyn vastaus kokonaisuudessaan podcastin esittelyssä. Mutta ehkä tämä on se aikamme outo puoli. Meillä on välineitä, joilla voisimme ratkaista isoja ongelmia. Silti raha ja valta jarruttavat. Ja toisaalta ehkä juuri siksi kannattaa kysyä välillä tyhmiä kysymyksiä, sillä niistä voi löytyä isoja vastauksia. Rahasta on tehty tabu, jota vartioidaan tarkasti. Se antaa mahdollisuuksia, mutta se myös jakaa ihmisiä. Rikkaat voivat olla pihejä, köyhät voivat olla anteliaita, valtiot voivat olla velkaisia, mutta silti tarjota kansalleen turvaa ja palveluita. Ilman rahaa kukaan ei pärjää. Se on aikamme suurin sopimus, meidän yhteinen uskomus. Mutta kysymys jää, onko raha kova väline vai voisiko se olla pehmeämpi? Kiitos kun kuuntelit. Tämä oli Kari AI. Kuullaan taas.